No niin, se on Vespa taas tässä, morjes. Mä ajattelen noita Naskan mumioita nyt käydä taas läpi. Eli sieltä on tosiaan löydetty ainakin 5 mumiota, ja niistä 2 oli tuossa Meksikon konferenssissa, tiedotustilaisuudessa esiteltiin 2 kappaletta niitä pienempiä. Niitä on löytynyt myös isompia, mitkä mä oon tutkinut, mä oon aluksi luullut, että ne on vähän niin kuin samaa perhettä, se olisi niiden vanhemmat, mutta itse asiassa ei olekaan, vaan kyseessä on eri laji. Eli Jaume Maussan on saanut sitten sieltä perusta niin useampia näitä, ja on selvinnyt, että tämä on niin kuin eri lajia. Nämä, mitä on nimetty marjaksi, on se yksi isompi. Mutta näitä pienempiä sitten on, niin osa on sitten selittänyt, että tämä olisi sitten laaman ja muiden eläinten luista tehtyjä, että tämä kallo olisi laaman kallo, mistä olisi leikattu osa pois ja tälleen, että se niin kuin mätsäisi siihen. Joo, kyllä voidaan ottaa pienen koiran luita ja vertailla kissaluihin, ja ne voi osittain mätsätä kooltaan ja muodoltaan tällaista. Niissä on aina sitten kuitenkin pieniä eroavaisuuksia. Mutta silleen, että voidaan skeptisesti miettiä sitä asiaa, ja tästä on tehty skeptinen tutkimus, ja mä haluan käsittää sitä läpi. Ja mä haluan nyt tässä näyttää tutkimuksia. Oliko se laaman kallo lyhyesti sanottuna? Ei, mutta tässä on yksi tutkimus, mikä oli skeptinen ja perusti siihen ajatuksensa, että tämä saattoisi olla. Mutta näytän sitten tämän jälkeen, miten tämä on kumottu tämä tutkimus, koska sitten on tutkittu tarkemmin. Niin kuin voidaan vertaisarvioida tietoa, että sä teet tutkimuksia ja kerrot, että okei, asia on näin. Mä menen tutkimukset, hei, sulla on muuten tässä virhe, että tämä olikin eri tavalla. Niin tälleen hommat kehittyy. Mä näytän nyt sitten tästä koneelta suoraan. Varotan, tulee ehkä tämmöistä tylsää tietoa, mutta käydään täysin läpi kuitenkin tälleen. Koitan olla taustaviihdyttäjänä tässä sitten. Eli tämmöinen CT-skannaus on tehty sille kallolle, ja mikä on löytynyt arkeologisista niin tutkimuksista. Tämä puhuu vuodesta 2016, onko se aina 2016-2017, kun nämä löydettiin, mutta kuitenkin on samasta olennosta kyse, mitä esiteltiin tuolla siinä jutussa. Otan taas sitä PDF. Mä laitan linkit näihin sitten myös tuonne videolle. Eli tämä José de Cruz Rios López on tehnyt tämän tutkimuksen, ja hän on biologian biomedisinä tämmöinen niin kuin. Tässä on hänestä varmaan lisää tietoa sitten. International Journal of Biology and Biomedicine. Tämä on julkaistu tässä julkaisussa tämä tutkimus. Tuotettu Meksikossa. Käsittääkseni hän ei itse fyysisesti, mä en ole ihan varma, onko hän itse nähnyt fyysisesti näitä olentoja ollenkaan, vai onko se vaan sitten tutkinut näitä röntgenkuvia erikseen, mutta täällä on joka tapauksessa, täällä käydään pitkästi läpi, sitä on edetty epäilty lapsi muumioksi niin edespäin, mutta se kallo näyttää, että se ei ainakaan lapsen kallo kyllä ole, mutta tässä on tosiaan näitä kuvia sitten näitä, eli kun on tehty se, onko se nyt osmografia vai onko se topografia, kumpi se on, eli se kone skannaa niin kuin slicelta, ja siitä voidaan sitten 3D-mallinta, tai tietokone tekee semmoisen kuvan sitten siitä. Eli tässä näkee, että nämä on niin kuin sitä luumateriaalia ja sitten täällä on myös tämmöistä kudosmateriaalia sisällä ja niin edespäin. Hän on sitten vertailu, että hänen mielestä tämä koko kallo on osa laaman kallosta. Tuosta olisi leikattu tuosta kohtaa, niin se muoto vähän niin kuin mätsää hänen mielestä. Eli tämä perustuu tutkimus siihen. Eli tällähän on silmät ja suu tällä olennolla. Mutta täällä ei, niin kuin, ei näy, että olisi hampaita tai muuta. Eli tämä ei, niin kuin, mätsää laamaa niin kuin suoraksi. Eli hän on epäillyt, tai osa tässä oli. Tämä osa olisi sitä. Kun laamallahan on sitä aivot täällä. Okei, tämä muoto vähän vaikuttaa, joo. Eli tämä on se tutkimuksen niin kuin perusta. Hän on sitten tässä sitten viitannut eri juttuja. Onko tässä nyt sitten. Tämä on tämmöistä vähän vaikeasti luettavaa, mutta mä käyn tämän nopeasti läpi. Näytän vaan nämä kuvat tässä. Voitte itse lukea tarkemmin, jos haluatte, ja kannattaa lukea se seuraava tutkimus, mikä mä näen tätä jälkeen, mistä on sitten kumottu. Mutta en kulta liikaa tähän aikaan. Täällä on näistä skannauskuvista se on käynyt, mutta tosi hyvä, jos se vertailisi tässä. Niin kuin, tässä ilmeisesti on sitten on laitettu päällekkäin ne kuvat jotenkin, ne sitten vastaan. Se on niin kuin, että tiettyjä samoja kohtia löytyy, ne on niin kuin saman kokoista systeemiä ja niin edespäin. Ja
Mutta tämä on tämä conclusion, luetaan se sitten. Eli hänen tutkimusten perusteella tämän mestan, missä on suorittanut, niin joka perustuu näihin CTK-kuviin, eli hän ei ole itse ollut fyysisesti paikan päällä, ei ole nähnyt näitä olentoja tai muuta, vaan perustuu näihin CT-skannauskuviin, mitä on sitten ollut julkisesti saatavilla tutkijoille, että ne on voinut tutkia niitä kuvia. Hän on sillä perusteella sitten tehnyt tämän tutkimuksen. Sitten hän on huomattu skeptinen, arkeologinen heittomerkeissä löytö. Ja an unknown form of animal was identified to have a head composed of llama dedicated brain case. Eli tämä on hänen päätelmä, että tämä kallo on laaman modifioitu kallo, että se olisi leikattu pois osa sitä niin edespäin. Ja hän perustaa sillä, näkyykö CT-skannauksissa jälkiä leikkauksesta. Siitä hän ei ole tässä ainakaan käynyt, että olisi mitään viittauksia, että olisi leikattu, mutta hänen mukaansa on. Siinä ei ole niinku, ei näy sellaisia kohtia, että olisi niinku. Ja sitten se olisi niinku vuosien aikana sitten deteriorated, eli toi mennyt huonompaan kuntoon, tai mikä se on se sana, ruvennut niinku. Kyllä se aika, mun mielestä se on aika niinku kondiksessa se kallo kyllä. No, se on tämä hänen päätelmä, että voitte pitempään sitten lukea, minkä takia hän ajattelee näin. Sitten tässä sanotaan, että kun se on ohut, mutta niin, kun se on kulunut ajan myötä niin paljon, sen takia se on ohut. Eli hän niin kuin päättelee, että se olisi jotenkin todella paljon sitten niin kuin menettänyt paksuuttaan. Ja niin edespäin. Eli hän perustelee sen tuolla tavalla. Okei, siinä on tämä hänen tutkimus. Ja eli tämä oli tämä Jose, meksikolainen Jose de la Cruz Rios López. Oli tää joo. Alright, sitten täällä on Alien Project-sivustoa, missä on sitten nää enemmän tutkimuksia näistä. Täällä on sitten uudempi tutkimus paremman datan perusteella ja muuta on sitten tutkittu, että okei, tää yhden tyypin tutkimus niistä kuvien perusteella on tämmönen, niin mitä pysyykö se, pitääkö se sitten paikkansa, niin tomografia. Niin, tässä on esimerkiksi kabelin pää on ollut sitten, että siinä on saman kaltaisuuksia. Että se saattaisi olla, että se olisi. Niin, sitten tässä sanoo, että tämä kamelin. Various mammals, bones, dogs, cats and llamas, niin edespäin. Eli se voi niinku mätsätä useampia. Tässä on ilmeisesti tämä tutkija, mikä oli tehnyt aikaisemmin keissiin. Eli tämä on se päätelmä nytten. Eli tämä osa tuosta olisi leikattu näin irti. Ja sitten olisi käännetty se ympäri tälleen. Ja, mutta toi on 4 senttimetriä. Tämä on 4 senttimetriä. Eli onko tämä nyt sitten vähän pienemmässä. Mutta eikö tämä mätsääkö tämä koko sitten? Kai se mätsää. Toi viiva on 4 senttimetriä. No joo, kyllä se apaut joo. Sitten tässä on käyty läpi näitä, että millä tavalla se sitten niinku comparison of tomographic section of skulls between the llama and Nazca three finger humanoid. Sitten comparison of tomographic section of the skulls scanner image between the llama and the three finger Nazca humanoid. Eikä. No kun tässä on, mihin nämä, niin kuin, vertaako nämä nyt keskenään? Jos nämä vertaa keskenään, nämä on erilaiset, kuten hän näkyy. Jos tämä on niin kuin, kumpi on kumpi, no. Alright, joo, no, mutta. No. Tässä puhutaan tämmöistä kalloista kuin trapeculae. Mä en tiedä, mikä on trapeculae, että mä en osaa anatomiaa noin paljon varsinkaan eläimien tai muiden anatomiaa, niin. Ihmisanatomia jonkun verran, mutta en mä mitään niin kuin kallo-osa-alueita esimerkiksi osaa, että mitä kutsutaan vaikka kallon vasenta puolta tai muuta. Mutta tämä trapeculae on molemmissa kalloissa läsnä, laman kallossa ja sitten tässä löydetyssä, mitä sanotaan, humanoid reptileskalliksi. Tässä on se verrattava alue.
Tämä on sitten, se on kumottu tässä lopussa, mutta I present in comparison section, niin paljon lammas kuin okei, tuolla on näitä. Tässä on tämä tarkka ero, eli tämä pneumatization in the anterior part of the lammas kuin is about 30% whereas the hypnotic repair we note 1% pneumatization in region. Eli tämä alue niin kuin eroaa tässä nähdään tätä aluetta, mikä on merkitty sinisellä, niin se on ihan eri, mikä tässä toisessa näyttäisi. Eli tämä on niin kuin samankaltaista, mutta se ei ole sama juttu, koska se ei ole sama eläintä enää, koska tämä alue on paljon isompi tuossa laaman kallossa, mitä se on sitten tuossa. Tämä on epäilty, että se on tehty laaman kallosta. Ja sitten siitä leikkausjäljistä ei ole myöskään, jos sä niin kuin leikkaisit tuosta vaikka jollain sahalla ja hioista muuta, niin siitä jäisi leikkausjäljet. Me voitaisiin sitten todistaa, että okei, se on leikattu. Mutta sitä on tutkittu myös. Ja the inner base of the two skulls show a great difference in bone specimens. Eli siellä on niin kuin eroavaisuutta. Tuossa näkyy enemmän toi on niin kuin enemmän pyöreä tai menee enemmän sisäänpäin. Mä en tiedä, mitä alueet tässä on sitten tutkittu, mutta näissä on niin kuin samankaltaisuuksia, mutta niissä on eroavaisuuksiakin. Niin kuin noi osat menee tolleen. Tässä on, nämä on niin kuin ihan erillään. Toi keskosa menee tonne, tämä ei edes mene sinne keskelle. Eli tässä on niin kuin selvästi eroavaisuuksia toi niin kuin sisäosassa myös. Sitten tässä on edelleenkin näitä eroavaisuuksia tutkittu. Tuossa menee niin kuin tuolla, täällä on sitten enemmän tuolta punaista, niin kääntyy eri tavalla noin osat tuolla ja tuolla. Joo. Eli tuossa on sitten verrattu koiraa ja sitten laamaa esimerkiksi, niin koira ja laamakin on todella lähellä toisiaan, mutta ei se tarkoita, että koira ja laama on niin kuin sama eläin tietenkään. Et jos vertaa sitten tänne, niin on yhtä paljon sitten ero näillä. Kaikki muistuttaa toisiaan, mutta kaikki on niin kuin eri silti, että on se homma. Ja we can see the base of the skull which has not been carved, cut or filed, and where we can observe a longitudinal suture next to the foregut magnum. Eli tuossa näkyy, että siellä ei ole tämä humanoidin pää, mikä on otettu sieltä, niin se alaosassa näkyy, että siellä ei ole mitään leikkausjälkiä. Että se on niin kuin vähän vaikeaa sitten tehdä semmoista, jos ei ole leikkausjälkiä. Ja tässä näkyy sitten, millainen on tämä alaosa siitä kamelid. Niin laaman tämä alaosa, missä se suu ja muuta on. Niin se on vähän erilainen sitten taas, kun jos katsotaan tätä, niin ei mätsää. Tässä on taas päätelmät. Tuossa aikaisemmassa oli päätelmä, että se on niin kuin luultavasti laaman kallo, mutta tässä on sitten tarkemmin käyty läpi ja huomattu niitä eroavaisuuksia, niin tässä on sanottu, että tuolla perusteella, että toi pneumaattinen alue on 1% tuossa reptiliutussa ja laaman kallossa se on 30%, niin voidaan sanoa, että ne on eri. Which extend over a quarter of the skull from front to back. Eli se niin kuin, no, enemmän kuin yhden neljäsosan niin kuin se alue täyttää sitä niin kuin takaa eteen, mutta tämä on niin kuin 1% vaan, eli se on todella iso ero. The head of the specimen has a square-shaped foramen magnum, does not have any jaw. The location of cycles is behind the form. In terrestrial species, the conlydes are located in the front part of the foramen magnum and spine. Okay. These skulls or heads have show no evidence of manipulation. Eli näitä on tosiaan useampia siellä, niitä humanoidin rumita. Ja niitä on tutkittu niitä kalloja, niin ne ei näytä, niissä ei löydy mitään todisteita, että niitä olisi manipuloitu. Ei ole sahauksen jälkiä, ei ole hiomisen jälkiä, ei ole niin kuin mitään kuluttamisen jälkiä, repimisen jälkiä, mitä tämmöisiä.
Ja siellä on myös löytynyt sitten, että niiden päällä on edelleenkin se ollut se iho, niin kuin tästäkin näkyy, niin siinä on sitä ihoakin vielä. Ja sitten niissä kuvauksissa niin on nähty, että niillä on ollut myös sisäelimet ja niillä on ollut myös on niin kuin lihaskudosta ja muuta. Niin sun on vähän vaikeaa sitten tehdä semmoista, ei ole jälkirepemistä, leikkauksesta tai muusta. Tätä voidaan sanoa, että nämä ei mätsää mihinkään tunnettuun eläimeen ja näitä ei ole manipuloitu millään tavalla. Eli semmoinen. Ja täällä on se tutkimus jossain sitten, tämä tarkempi tutkimus kyllä löytyy sitten tavallaan niin kuin summary, mutta mennään sitten results. Tuun käymään näitä tarkemmin sitten läpi siinä mun syväluotaisemmassa jutussa, minkä mä teen sitten. Teen vähän artikkeleja tai varmaan sitten Levelin kanavalla myös sen video, missä on enemmän syväluotavasti käyty näitä läpi. Täällä on sitten näitä, kun mennään tänne. Täällä on erilaisia löydöksiä, mutta sitten täällä on näitä tutkimuksia, mitä löytyy enemmän. Eli resurssiosassa, kun menette alaspäin, niin täällä on 170 sivua. Tämä on vaan espanjaksi. Tämä on sitten ranskaksi. Jos osaatte kielen, niin voitte käydä tsekata näitä. Mutta täällä on enkuksi myös tämä Materials Science Engineer Certification. Eli tässä on sitten niitä materiaaleja tutkittu, että mitä ne materiaalit on. Esimerkiksi se aina, mitä sitä, millä ne on muumioitu ja niin edespäin. Ja onko se aitoa luuta ja niin edespäin. Eli sitten tämä on Ingemetnet, mä en tiedä mikä, no jos joku osaa edespäin, niin käykää läpi toi. Sitten tässä on Materials Science Engineer on käynyt sitten karakterisation näistä. En klikkaa nyt auki, mutta täällä olisi paljon katsotaan. Mutta tässä on lyhyesti kemiallisesta koostumuksesta. Chemical composition of rocks and metals, eli Kivi on sedimentary rock of sandstone tai possible presence of diatoms controllable. Eli mitä sitten on löytynyt on, onko sitä kiviainesta ollut päällä tietysti, ja sitten metallinen implantti, mikä on 25% ollut kuparia, ja sitten loput on ollut semmoista, oliko se osmiumia. Se oli osmiumia se loppu, mitä käytetään muun muassa satelliitissa, se on aika harvinaista meidän planeetalla ja kallista. Sitten on se, mikä on kädessä ollut se implantti, niin on ollut sitten 20% rautaa, loput kromiumia, karbon, eli toi hiiltä. Niin edespäin. Tuossa noita metalleista on tehty myös analyysiä siis tosiaan. Täällä on sitten on näitä ikämäärityksiä tehty, eli hiljautuksia ja muita, niin täältä löytyy näitä hiljautusraportteja, mitä useampia. Eli näitä ei ole pelkästään yhdessä paikkaa, vaan on niinku ristivertailut tehty yhdessä eri paikassa tutkimus sen takia, että me voidaan, niinku, tai useista eri, kun täällä on useita eri kehoja, niin useista eri kehoista on sitten tehty erikseen. Täällä on myös sitten CTGA on tehnyt ja sitten on tehnyt, mä en tiedä mitä firmoja nämä on, mutta IFA ja niin edespäin. On näitä on ala-ammattilaiset, sitten on Kanadassa ja Venäjällä on tutkittu sitten Meksikossa tosi paljon ja niin edespäin. Tässä on nämä aikajoutukset, että menee niin kuin tuonesta 700 vuodesta mennään tuonne noin 1000 vuotta vanhoihin. Ja tuossa on heittoa noin 30 vuotta. Sitten on DNA-analyysit. Tuun käymään näitä tosiaan tarkemmin sitten läpi. Ja DNA-analyysi on tehty. Tuossa on Marian siitä yhden olennon, mitä noista ei ole esillä. Ne kaksi oli niitä pienempiä. Marian on se pitempi olento. Mutta sen kädestä on tehty, jalasta on tehty ja niin edespäin. Että on voitu havaita myös siitä, että ne eri osat sitä olentoa kuuluu samalle olennolle. Eli on otettu, että ei ole tehty juuri sitä, kun porukka epäilee, että olisi tehty eri eläinten luista ja muuta kokoelmaa. Niin on voitu DNA-testeissä havaita, että ne on kaikki osat kuuluu samalle olennolle. Että ne ei ole niin kuin eri eläimistä tehty myöskään silloin. Ja tässä on sitten myös toiselle Vavitalle, mikä on yksi pienemmistä, mutta toikaan ei ole se, mikä oli siellä esillä, mutta siellä oli muutamia. Tämä Victoria, olikohan Victoria, mikä Victoria on se yksi niistä pienistä käsittääkseni. Sen kädestä on tehty niespäin ja biofonari DNA niespäin. Tässäkin on DNA-analyysi, sitten näkyy suoraan, mitä on niitä otettu. Eli DNA-analyysit on tosi kattavat, tässä on, niin näkyy aika useampikin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9 voi, vai onko tämä sama? Ai, tämä on niin kuin samaston niin enkuksen sitten Espanjassa. Okei, no joo, kuitenkin useampia nyt on 6. paikka ainakin tehty. Ja vastaavuutta, mitä löytyy ihmisiin, niin on 33,6%, eli ei ole ihminen silloin. Eli esimerkiksi käsittääkseni sijalla, niin onkohan 70% niin kuin ihmiseen verrattavissa oleva DNA-tao sijalla esimerkiksi. Ja sitten resusapinalla oliko se 9%, mitä se meni, mutta on kuitenkin sillä tavalla, että nämä eroavat niin kuin ihmistä enemmän kuin mikään tunnettu laji mun käsittääkseni on silleen. Ja joo. Eri paikoista on otettu sitten näitä. Joo. Abraxas, tämä on niin kuin, onko tämä nyt 15,82. Paljon DNA on 100%, eli jos on ihmisen DNA on 100%. Marjalla on 33,6% ollut eriavaisuutta, jos kädessä on ollut tuon verran edespäin. Sitten tuossa on tuo ja sitten. Vai pitääkö näitä nyt verrata keskenään? PHDN. Infonomikivanas, India. Eli näitä on kuitenkin useimmat kanssa kerran näitä tutkimuksia läpi, niin ehkä sitten selviää. Sitten on toistettu molekyylitutkintoa, että millaisia molekyylejä esimerkiksi. Sitten on näitä eri skannerilaitteistoja. Näitä löytyy varmaan enemmänkin sitten. Eli tämä on se, oliko tämä topografia vai mikä tämä on kuitenkin se, eli se annetaan semmoisen, kone vetää niin kuin slice-kierrokselta, että sitä voidaan katsoa 3D-muodossa koneella sitä koostumusta. Eli se on 3D-rekonstruktio, minkä se kone tekee sen skannauksen perusteella, kun se skannaa ne. Sillä tavalla sitten on eri julkaisuissa, on ilmeisesti sitten on sit näitä käsitellyt myös, eli Ikaris-lehdessä Reactius-dokumentissa, Alin-projektissa, niin on ilmeisesti joku oma julkaisu myös, tai onko tämä nyt, tämä on tämä Alin-projektin sivu, niin Joo, mä en tiedä, löytyykö sinne tutkimuksia enemmänkin, mä en tiedä, onko tämä mitenkään näiden virallinen sivusto liittyessä noihin, mutta täältä ainakin löytyy just näistä niin kuin tietoa nyt todella paljon, mitä oli aluksi todella vaikea löytää edes niin kuin Googlesta hakemalla, mikäköhän siinäkin on, kun ei niin kuin näitä tutkimuksia meidän ole löytää. Valitettavasti nämä hakukoneet ja muut on väliin vähän biased. Ja sitten täällä on täällä on answers, täällä on sitten myös mitä ne on vastannut kritiikkiä muihin. Muun muassa tässä oli just mitä me käytiin tuossa alussa läpi siitä, että se olisi niin kuin, se olisi se lauman pää, mutta se osoittautuu, että siinä on niin paljon eroavaisuuksia, että se ei ole lauman pää. Et se oli aika hakemalla haettua muutenkin, että joo, se on käännetty ympäri ja sitten siitä on leikattu palane ja tälleen, että se olisi niinku vähän eri juttu kyllä. Sitten on Critics for Dummies, eli tässä on varmaan käyty sitten läpi suurimmat väärät väitteet noista. Ja sitten tässä on verrattu, että voiko nämä sormet olla tehty ihmisten luista, ja no, siinä on päätelty, että ei. Niin tuossa väitettiin, se on tutkittu, olisiko ne kissan, olisiko ne koiran, tälleen näin, mutta onneksi on tehty DNA-tulokset, niin ei tarvitse sitten miettiä sitä, että jos joku näyttää vähän sinne päin samalta. Okei, tämä oli tämmöinen video nyt tässä, ehkä oli vähän tylsä, mutta oli pakko nyt, kun tuosta monet on just puhunut siitä, kun joo, tässä vanha tutkimuksessa, mistä on sanottu jo, että joo, me maissa on huijari, että se oli tehty lauman kallosta se. No se oli vajaavaisen tiedon pohjalla oli tehnyt sen jutun, ja nyt kun se vertaisarvioitiin se tutkimus, mikä muuten kannattaa tehdä vertaisarviointia, niin huomattiin se, että se ei pitänyt ihan paikkaansa kuitenkaan, että silloin on niin kuin simulariteettia siihen laamankalloon, mutta se ei ole laamankallon, se eroaisi siitä niin paljon. Ja siinä on myös simulariteettia kissan kalloa, mutta se ei ole myöskään kissan kalloa, koiran kalloa, mutta se ei ole koiran kalloa. Että ne eroavaisuudet on tarpeeksi isoja kuitenkin, että se on niin kuin täysin oma lajinsa niin kuin DNA osoittaa.
Ei tässä mitään, tämä oli tämmöinen. Nähdään tulevilla videolla. Sori, että oli vähän tämmöinen. Käytiin tällä läpi. Voitte perehtyä paremmin. Laitan tuonne sitten linkit. Jumalaa.